Ja kuul se me on valmis. Ei se nyt häppöinen ole, mutta kaunis silti. Mitäs mieltä sinä Salo olet, jos tulet ulos katsomaan? Hieno, vaikka itse sanonkin. Kyllä. Tiedätkö mitä? Tehdään taas näin. Anteeksi nyt katsojille, jos te ette oikein tykkää tästä cheattaamisesta, mutta kun eihän meillä täällä mitään viidakkoa ole lähettyvillä. Mitäs jos Salo koristellaan se vielä tämmöisillä? Ootas. Game mode zero. Näillä. Selvä. Se voisi aika näyttää hienolta ja ne tarvitsevat aikaa, että ne kasvavat, joten... Tehdään niin. Dun, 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 dun. No niin, katsotaas. Okei, tähän voi näköjään vaan laittaa yhdet, niin pistetään noin, noin, noin. Ja si... No ei tähän paljon enempää saa, mutta sijoitan nyt tänne sitten myös. Joo. Lisätään vähän. Ai ja Salo, tietysti. Nyt meidät typerykset. Tärkein kaikistahan on lyhdyt. Täytyyhän siinä olla valoa. Niin. Redstone torch. Everybody loves redstone torch. Toivottavasti tämä nyt ainakin sopii. Ei pentele, eihän se sovi sitten alkuunkaan. Entäs normaalit lyhdyt? Ei tuu leipä. Voisin ehkä... Ei tule leipää, ei tule leipää eikä joulukuusta. Mitäs jos tuota... Niin. Minä voisin... Minä voisin ehkä vähän, vähän niin kuin tuunata tätä joulukuusta pikkuisen. Ho. Miten sauna edistyy? Hyvin. Täällä pitää vain pikkasen muokata ulko-osaa. Joo. Mutta kyllä tästä sauna saadaan. No niin. Hyvä niin. Tämä ei ole helppoa. Ja sitten minulle tarpeeksi puuta. Joulustressi. Makoisan maukas jääte. Aina, voisin tehdä sen näinkin. Noin. Tuolta voisi tarvitaan tässä. Sitten tarvitaan.
Hop. No niin, nyt meidän joulukuusemme on valmis. No niin, nyt se näyttää aika hyvältä. Vaikka itse sanonkin. No niin. No niin, se oli sitten siinä. Hyvä, että on näin, koska se oli aika tylsä. Joo. Minä saatan täällä vähän kaivuuhommissa. Joo. Kuule Salo, tehdään tästä tuosta paikasta vähän hieno, joten minä keitän vähän kiveä ja sitten tehdään... Ootas, mihin tulee meidän sauna tämä tuli? Mihin kohtaan? Se on vaan näin, pidetään semmoista nyrkistä tällä. Varmaan tähän. Joo. Okei. Okay. Pistetään noin, että muistetaan. Ja koska tämä on tässä, niin... Mi. Tämä tulee tuohon. Älä vielä laita tuleen, koska sitä ei tiedä. Mitä sille voi tapahtua? Joo. Mutta ainakin tässä on kyllä tilaa laittaa puuseiniä, joten mennäänpäs hakemaan puuta. Joo. Ai, minulla on... No, se ei riitä alkuunkaan. Mennään hakemaan lisää. Follow me! Yes. Kohta meidän talon ympärillä ei ole yhtään puita. Semmosta se on. Ihmiset tulee, tai Minecraft-ihmiset tulee ja puut katoavat. Joo. Ihan kun nyt oikeastikin, niin kaikki puuthan menevät pois. No niin. Mennään nukkumaan, Salo. Joo. Tule nukkumaan. Hehe. Hehe, ehdin ensin. Nyt sitä pois penttele. Minun... Nyt pois minun sängyltäni senkin... En tiedä mitä. Urpova Slain by Masinator. Minun nimeni on Urpo 96. Aika tarkka nimi. Tarkka. No niin, nyt täällä sain tätä kiveä poltettua. Ja se taisi olla siinä. No niin, mennäänpäs laittaa sauna. Joo. Okei, minä irrotan nämä tästä. Tai oikeastaan pidän paikalla, säästän vähän kiveä samalla. Ja otan nämä esille, pistän näin. Tässä on meidän kiuas. Sitten voimme oikein... Joo. Missä se on se keskikohta? Oh, great, now I'm stuck. No vie. Noin. Ja sitten pistetään näin. Noin, ja tästä sitten pistä tulen loihuamaan. No niin. Tulee jo ihan saunainen olo. No niin, ei kun vaan seinät vaihtoon. No niin. Edistystä minä sanon. Edistystä. No niin, nyt vaan jos pystyisimme täyttää tämän, onko sinulla... Noin, cobblestone. Noin. Oikeastaan voisimme vähän... Minä menen valmistamaan tuolit. Onko sinulla cobblestone? On. Heitäpäs tähän. Oliko tässä kaikki?
Joo. Ei sinusta ole mihinkään. No ei. Ja sinä. Se oli vitsi. Rauhoitu sä. Rauhoitu. Ups. No niin. Sitten pistä näin. No niin, nyt meillä on ainakin tuolit. Ja nyt tarvitsen sticks. And I will make like that, and that, and that, and that, and that, and that. Ja... Oi, oli minulla vielä lisää lankkoja. No niin. No jaa. ketäköhän sinä muistutat nyt? Onko se yhden? Älä, ei tarvitse sanoa. Ei tarvita tätä. Tiedät sä? Ihan nyt niinku kaikille kertoo. Eivät ehkä sitä suvaitse.